Morjens, murmelit. Kävin tänään lääkärissä, että mitäs tämän kun ei saa henkeä millään. Se sanoi, että kyllä se nyt on lopetettava se tupakointi. Hain sitten tollasia sampiks lääkkeitä lääkärimäärässä, että ne auttaa. Ensin otetaan 3 pilleriä aamuisin, sitten aamuisin iltoisin. 1 viikko, 2. viikko, 3. viikko, 4. viikko. Vittu, 102 euroa maksoi. Mutta vittu, kun mä olin tyhmä. Mä olin kerran tässä näin 1,5 vuotta polttamatta, mutta sitten tuli Nyt se ei heijastakaan, se menee kyllä väärinpäin toi. Tyhmähän mä olin, kun tyhmä olen. Niin aloitin sen uudestaan, sen tupakan polton, ja tietäähän sen vittu, kun suvus on keuhkoahtaumaa ja itse justiinsa päässyt sieltä sairaalasta keuhko-osastot pois, niin ei toi tupakka nyt oikein terveellistä ole, mutta himot ne on hiirelläkin, perkele. En minä tiedä, nikotiini rauhoittaa niin saatana hyvin. Niin. Muuten, mä oon tässä myynyt näitä motoreita. Näkyyköhän nää hyvin. Tässä on nyt sellainen oikein todella high-tech. Vittu, 28-milliset röörit. Eten näkyy, ei näy. Kaikki kanavat tehty, kaikista on sulla tästä toi. Siihen vaan koppa ja muovit ja varikoppa. Siinä on viri, etuvari, viri, takavari, tuolla kytkinkellolla. Muovit täytyy mun laittaa siihen kiinni ja kytkinkoppa. Tonkin voisin myydä, mutta se ei todellakaan halpa. Voimme se sanoa. Nyt. Ositte. Tähän tuosta osaisi pyytää uudet ihan. Vittu, 400 euroa plus postit. Sitten se on siinä. Siellä on kaikki virinokat. Se on 90. Stroukki kampiakseli. Plus 15% pitempi perävälitys. Minkä vittu Englannista tilasin. Ei Suomesta saa. Kaikki varihihnatuulet ja Kaikki on uutta. Ei mitään vanhaa. Mitään. Katsellaan taas. Luulin tänään joutuvani sairaalaan. Otin tuolta noin kaikki telkantöpselit ja nää pois jo. Mutta ei lääkäri sano vaan, että kyllä sä siellä pärjäät, kun lopetat sen tupakan polton. Tuohon tulee juu 24 kaasari tietystikin mukaan. Venttiilikopat ynnä muut. Tää on viikkusen vaan kesken. Uustartti ja bendiksit ja kaikki sellaiset sydeemit. Paljon sanoo innaksi. En mä enää muista. Ei se mitään. Mutta mehemmästö halvalla myy. No nyt katsellaan näihin kuviin ja tunnelviin. Se on morjens.